Toto 4 ensimmäiseen kohteeseen uskotaan oman tallin Heidi Eiliin. Viime startin jälkeen sitä hiukan niveliä hoidettiin ja sai olla sen jälkeen hiukan helpommalla. Mutta tämä startti ajetaan seuraavan viikon Jyväskylän Toto 76 finaaleja silmällä pitäen. Mutta kyllä tähän lähdetään ihan tosissaan voitosta ajamaan ja pitäisi kyllä tämä lähteä normaalilla annoissaan pystyä voittamaan. Eli ensimmäinen T4-kohde Pilvenmäen pikkujouluraveissa. Kannattaa huomioida tietysti juostava matka, 3140 metriä, voi tehdä joillekin vaikeuksia. Selkeä suosikki tässä on Tapiomäki tulokkaan valmennustallista tämä numero 7 Heidi Eil, joka voitti Kouvolassa vastaavan matkan 7.6 lähdön ja on toki tähän ihan selkeästi paras hevonen ja melkein voisi todeta, että jos ravaa ja on terve, niin voittaa tämän lähdön. Semmoinen asia kannattaa huomioida, että tuossa Forssan edellisessä startissa niin laukkas tuohon ensimmäiseen vaikeeseen mutkaan. Eli ei missään tapauksessa ole täysin luotettava, mutta tässä on etuna siihen Forssan edelliseen kilpailuun nähden se, että nyt on uloin lähtörata, juoksurata 7. Mika Fors pystyy ottamaan tuon alun vähän passaillen tuolta ulkopuolella ei ole ketään ensimmäiseen kaarteeseen, niin ravaamisen todennäköisyys on mun mielestä selkeästi isompi kuin tuossa Forssan laukkastartissa. Mutta onhan tällä ollut aikaisemminkin kaarteissa pikkasen ongelmia. Tällä kertaa kuitenkin uskon, että Mika ajaa ensimmäisellä takasuoralla eteenpäin ja keulapaikalle ja hyvin todennäköinen voittaja. Jos sitä lähtee varmistelemaan, niin ensimmäisenä lapulli numero 12 TM Chakal. Se on vahvan oloinen hevonen. Teki pitkän kirin tuossa Teivossa, pikkutauolta palas. Laukkas lyhyesti loppukarteeseen, siihen saattoi mennä sija 2. Voittanut ei olisi, mutta olisi voinut olla toinen, kolmas. Nyt tämä juostava matka suosii. Eli se on nopeasti mukana, jos suursuosikkia varmistaa. Sitten ehkä seuraavana numero 1 Tiberio, joka on tulosrivistöään paremmassa kunnossa. Lahdessa jäi voimia. Vähän häirittiinkin lopussa, laukkas pikkasen siinä. Turussa tuli vähän outo laukka matkalla, mutta sen pitäisi myös jaksaa tämä matka kyllä. Sitten ihan suuremman yllättäjäosastolta niin Ruotsin hevosia numero 3 Tiffany E6 on aika vahvan oloinen tasavauhtinen menijä. Tuossa viimeisessä startissa keväällä Ruotsissa niin kattelin sen tuossa ja se veti keulassa semmoista kiihtyvää vauhtia ja laukkaskin vähän kierros ennen maalia ja loppusuoralla uudestaan Tototaistosta olisi mennyt jonkun 18 ajan siellä. Kokeessa ihan asiallinen esitys. Tuskin riittää Heidi Eilille normaalisti, mutta sen jälkeisistä sijoista ehkä taistelee. Ja sitten oikein laajoihin lappuihin ehkä vielä numerot 4, 5 ja 6. Sitten Toto 4 toinen kohde, mikä on kyllä ainakin omasta mielestäni todella ympäripyöreä. Äkkiä laskettuna 12 hevosella on 4 voittoa yhteisissä tälle vuodelle, niin mikä kertoo siitä, että kyllä mä suosittelen tähän runsasta rastitusta. Jos tästä nyt jotain pitää valita, niin King Oscar, Toria Sundance, Sarmain, ehkä ne ensimmäiset merkit, mitä pitää lapulle laittaa, mutta nämä varmaan tulee kyllä suosikkeja olemaankin. Toisessa kohteessa on tämän rivin se semmoinen ideahevonen, josta voisi harkita tukipilaria peleihin. Jos kansa vähän harhailee ton tulosrivistön kanssa, numero 9 Charmaine on selkeästi noita sijoituksia, viime sijoituksia on parempi hevonen sillä tavalla, että se on juossut noissa kovissa ikäluokkalähdöissä kaikki nuo viimeiset kilpailut. Siinä on ollut kasvattajakruunun karsintaa ja välierää, Kymenlaaksoajon karsintaa ja lohdutuslähtöä. Kymenlaaksoajon karsinnan esimerkiksi voitti ikäluokan ehkä ykköshevonen Elian Web ja viimeksi kasvattajakruunun välierässä Sumurella voitti. Teki ihan kelpo esityksen, ei riittänyt niille parhaille, mutta tässä on vastus on ihan eri luokkaa. Lähtöpaikka on sikäli hyvä, että ei ole mikään nopea lähtiä itsekään. Ysirata on hyvä paikka. Toisaalta edessä 1 ja 2 on aika hitaanpuoleisia avaajia. Että voi toki jäädä alussa vähän turhan kauaksi, mutta tässä porukassa kyllä pitää kiertää lähelle. Tässä vaiheessa ei tietysti vielä tiedetä noita peliprosentteja, mutta mun mielestä Charmainin pitää olla tässä selkeä suosikki. Selkeästi kovin vastustaja numero 1 Black Slide.
Sille lähtöpaikka ei ole mikään ideaali, mutta eiköhän se tosta pääse Koivusen Harrin ajamana toiselle radalle ajoissa ja antaa kyllä kovimman vastuksen tälle mun ajatukselleni Charmainille. Seuraavaksi Toto 4 kolmas kohde. Siinä nyt ainakin numerolla 1 Rytkösen Pasi ajaa aika pitkältä tauolta ensimmäisen startin. Varmaan on kortti menossa vanhas ja siinä varmaan tulee pikkusen paineita kotipuolesta, kun Irinäkin on tällä voittanut, että siinä nyt ilman muuta rasti sen kohdalle. Ja takarivistä nyt Milou Warming ja Asterbon Penssi totta kai kuuluvat lapulle. Asterbon Penssi ennen kaikkea. Kolmas kohde. Siinä etukäteen 2 hevosta erottuu muista. Numerot 3 Amour Kemp, 11 Esterbon Benz. Amour Kemp, todennäköinen keulahevonen tässä. Sekin on juossut tätä kovempia lähtöjä. Kasvattajakruunun välierää ja finaalia noissa viimeisissä ei riittänyt. Elkat Volki voittamassa finaalissa tietenkään parhaille. Vermossa oli 6-5 lähdössä. Hyvä toinen Alert Kempin jälkeen. Sillä tavalla hyvä toinen, että vastaava esitys riittää tässä hyvin lähelle. Se on ehkä niukka ykkössuosikki, koska Esterbon Benz hevosena ehkä aavistuksen parempi. Villimiehen tammakilpailun finaalissa hienosti 4. Sulvalassa joutui avaamaan 11 puolikkaa ja 13 kierroksen ja taipui siellä pikkasen lopussa. Saa kuitenkin ihan puhtaat paperit esityksestä, mutta jää ehkä tässä nyt niukaksi kakkoshevoseksi mulla sen takia, kun on tuossa kuukauden tauko ton matkustelun jälkeen ja takarivin paikka, niin asetelmat kääntää pikkasen Amour Kempille. Seuraavia mun rankingissa näiden 2 selkeästi irrottuvan jälkeen on 10 Milou Warming, 9 Westerbo Amarone, joka aloitti tauon jälkeen ihan asiallisesti kuolemanpaikkajuoksulla tuolla Kouvolassa, voi parantaa. Ja isoista yllättäjistä voisin mainita numerot 2 Tokkara Chest ja 5 Special Enough, joka viimeksi jäi voimia tallella pussiin ehkä tätä pikkasen helpommassa lähdössä, mutta on mahdollinen kumpikin näistä, jos suosikeille tapahtuu jotakin. Toto 4 neljäs kohde. Tääkin kyllä näyttää etukäteen aika pyöreältä lähdöltä ja varmasti monilla on mahdollisuudet voittaa tää lähtö. Capote Emil, Dream and Hope, nyt ainakin ensimmäisenä Aspel Hill, Amour pistävät silmään, mitkä kuuluvat olla lapulle, mutta kyllä ne nyt aika pyöreältä lähdöltä näyttää, jos itse joutuisi tätä pelaamaan. Mutta kyllä mä nyt Heidi Eilin joka tapauksessa varmasti laittaisin näihin raveihin. Sitten päätöskohde, aika tasainen lähtö. Mulla kuitenkin tässä ainoaksi A-hevoseksi nousee numero 5 Trade Photo. Se on tulosrivistä tommonen aika tasainen, mutta on ollut pitkään jo kunnossa ja juossut tätä kovempia lähtöjä, tehnyt hyviä kirejä. Viimeiskin Teivossa parionosta joku saattoi nähdä, että oli vähän tasainen, mutta keula lopetti 11 vauhtia. Ei sieltä ollut 3. ulkoa asiaa mihinkään voittotaistoon, mutta ihan rehdisti tuli. Samoin noissa aikaisemmissa tarteissa on tehnyt hyviä juoksuja ja Moilanenhan tuosta löytää hyvät asemat ja tää on pitkällä Forssan kirisuoralla varmasti mukana lähdön voittotaistossa. 6 Aspel Hills Amour on ehkä hevosena semmonen samantasoinen kuin tämä Trade Photo, mutta sillä on alla ton Lahden jälkeen 1 poisjäänti ja nyt toista kuukautta taukoa. Kotiradalta pääsee kilpailemaan, mutta voi olla, ettei ehkä ihan ole niin kovassa tikissä, mitä oli tuossa alkusyksyn kisoissa, mutta kuitenkin kakkoshevonen. 7 Dream and Hope on ollut vähän epäonninen nyt noissa juoksun kuluissa. Taas on huono lähtöpaikka, mutta jos sillä tuurit kääntyy, niin pystyy tappelemaan voitosta. Seuraava merkki on numero 11 Important Matters, joka teki ihan hyvän juoksun Vermossa pitkän kirin kurakelissä. Ja sitten jos paljon laittaa hevosia, niin hyviltä lähtöpaikolta tuosta vielä 1, 2, 3, 4 mukaan peleihin.